Mulla on ollut hyvä reissu. Ensinnäkin annanpa heti miksi. Mä voin olla sekä kavereiden kanssa ja sit sopivasti itsekseen ja tää miksi aina sopii pirun hyvin tää reissu. Kaikki on niinku taputtelua ja kannustanut toisia, et siinä mielessä menee kovaa ja kiitokset kavereille ja erityisesti tietysti järjestäjille, että homma on pelittänyt kyllä mun mielestä niin kuin on sovittu. Minkälainen reissu sulla on? No, reissu on ollut hyvä, paitsi pelillisesti. Muuten on ollut ihan loistava reissu. Ja on siellä positiivista peliäkin vähän se ollut. Matala feili. Minkälainen reissu sulla on ollut? Ihan keleen hyvä. Tää ryhmän henki, hyvä huumori, sopiva vittuilu ja ihan hemmetin hieno porukka. Kiva pelata, kiva viettää iltaa. Ei parempaa voi olla. Äärettömän hyvä porukka. Mitä ei tarvitse niinku kenenkään käyttäytymistä tai mitään muuttaa tai olemuksia tai näin, niin kaikki on aivan loistava. Vahvistan Ari Kalatselin kertomaan ja myös elokuvan tekijä on piristänyt meidän omaa matkamme suunnattomasti. Eli meillä on, jos pisteestä luetaan, niin 9,5. Aika hyvä lyönti. Vaikka itse sanotkin. Kuka sitä muuta on kuin minä? Kyllä voi kaikki kyllä. Hyvä. 10+ joka päivälle ja kelit on tietysti suosinnut. Ei mitään negatiivista sanottavaa. Juuri niin. Simo sanoo, että ykkösellä päälle älypelaaja, mutta teen jonkun toisen valinnan tässä vaiheessa kyllä. Ihan mahtava porukka, erilaisia ihmisiä, mutta kaikki tulee toimeen keskenään. En vaihtaisi päivääkään. Loistava porukka. Helppo on ollut tulla mukaan. 2 vuotta nyt menty aika saman ryhmällä. Vähän uusia naamoja tullut tälle vuodelle. Ja kaikki on samanhenkäistä porukkaa, niin täällä on oikeasti mukava olla täällä reissulla. Aika menee hirveän nopeasti. Sitten tietää, että on aina mukavaa. Yhtäkkiä on hitto viimeinen pelipäivä. Mitäs tää nyt näin? Kiitos kun olette jaksa kuin meikäläistä. Aika monta R-päätä taas tullut ja golfi on golfi. Iso kiitos tietysti koko ryhmälle, aivan loistava samanhenkinen ryhmä ja iso kiitos järjestäjille, aina vaivaa nähnyt ja kaikki mennyt putkeen. Kyllä siinä saa hommia tehdä, järjestää tämmöisiä. Hienoa, kiitoksia. Tosi mahtava henki on ollut joka ryhmässä. Kaikki vaikka ollaan kisattu toisiaan vastaan, niin koko ajan on neuvottu ja tuettu toinen toisiaan. Ja oli mukavaa, kun itsellä oli tuolla joku ruokamyrkytys, niin tosi moni oli ihan oikeasti niin kiinnostunut, että miten menee ja mikä kunto. Kyllä täällä välitetään toisistaan. No, reissu on ollut kyllä ihan huikea, että en tiedä oikein mitä mä voisin odottaakaan. Että oli vähän semmoset, että en tiedä odota mitään, mutta kyllä tää kaikki odotukset täytti. Hotellista lähti ja peliseuroilla kyllä ihan mahtavaa, että joka ikisellä lenkillä niin on saanut tutustua uusiin tyyppeihin ja mukaviin tyyppeihin. Että on ollut kyllä ihan huippureissu. Nimenomaan niin kuin kaikille, ketkä tässä reissussa on ollut mukana. Niin tää on vaan, kun tällainen reissu ei pysty epäonnistumaan, kun on niin hyvä porukka kasassa. Tää on kaikki toimii, kukaan ei kiukuta. Siis tää on ihan älyttömän kiva. Tää on nimenomaan loma ja lomakolfi. Todella hieno. Aivan helvetin hyvä. Pelannut sellaista oman tason suht paskaa golfia, mutta se nyt on vaan niin hienosti mennyt, että mä pääsin finaaliin voittamalla oikeat pelit oikeana päivinä. Tyytyväinen? Ei, mutta pelissä. Jotain yksittäistä semmoista, joka erityismaininnan ansaitsee. No, Toni Soinille voin antaa helposti mainintaa. Se on, ottaa kaikki huomioon, on niinku todella reilu kaveri, hauska. Kaikkinensa täydellinen niinku kaveri tyyppinä täällä ollut. Henri Saaren. Hän on aina kaikessa mukana eikä koskaan vingu turhasti. Kohta vinkuu nimittäin haastatella. Ulahtaa kuin karra. Aina positiivisella fiiliksellä ja tykkään herrasta erittäin paljon. Piippolan tähän nostan, kun meillä on sellainen vittuilusuhde tässä ollut, joka on kuitenkin ihan puhasta rakkautta, niin kyllä Piiparin nostan tähän. No sanotaan, en ole hirveän hyvin Simoa tuntenut aikaisemmin, mutta se on kyllä ollut hauska tyyppi. Erittäin positiivinen tuttavuus. Kuitusen Nikolle, kiitos kun järjestät. Hämäläisen Jyrin kanssa, niin nyt kun ollaan enemmän oltu tekemisissä ja viime vuonna oltiin jo reissus mukana, niin erittäin mukava kaveri ja kiva, hyvä kämppis. Kämppis Pasille sanon sen takia oikeastaan, me ollaan päästy heittämään vähän noista työkuvioista johtuen, niin tällaisia pidempiä reissuja, niin nyt on sekin mahdollista niin hänelle. Erityiskiitos myöskin Mikolle, että kämppiksenä ihan ykkösluokan ukko. Me ollaan nähty Simo 2.0, mikä
elää ja nauttii ja ei kauheasti ota hörppyykään, arvostaan. Ja Kiitos todella hyvästä ja hauskasta seurasta. Kiva on ollut seurata kuinka viikko on kehittynyt ja porukka on tosi mahtavaa kyllä. Yleinen hyvä, tosi mahtava sellainen kannustava ilmapiiri. Se on ollut niinku ihan parasta antia. Kiitos kaikille mukana olleille ja kiva, että on päässyt mukaan tällaiseen porukkaan. Kiitos, että olette kaikki mukavia ihmisiä. Täällä voi olla ihan oma itseensä, ei tarvi muuttaa yhtään mitään ja kaikkien kanssa tulee tosi hyvin toimeen, kaikki tsemppaa, kannustaa huonoinkin hetkin. Se on hyvä ryhmä. Hienosti on aina mennyt ja ootan, että menee edelleen paremmin, että toiminta kehittyy niin kuin se on tähän asti koko ajan kehittynyt, mikä on todella upeata, koska se loputtomiin niinkään voi mennä. Kyllä vielä saattaa vähän kehittyä. Ollaan tehty aika vapaamuotoisesti niin kuin esimerkiksi kokoontumisia täällä illalla, niin kaikki on joka kerta tullut aikataulussa paikalle, niin mä koen sen niin kuin sellaisena luottamuksena porukan suunnasta niin kuin meillä. Ja kaikille iso kiitos, että on ollut mukaan ja toivon, että nähdään joskus jatkossakin reissuja. No kyllä mä tulisin uudelleen tämän porukan kanssa ihan varmasti, että ei tämmöisiä reissuja varmasti muulla pysty saamaan koettua, niin ihan varmasti tuu. Ehdottomasti kyllä joo. Ehdottomasti. Lähtisin. Ehdottomasti. Ehdottomasti. Lähtisin ihan minne vaan. aivan varmasti. Aivan varmasti lähden. Kyllä. Todellakin. Ehdottomasti. Kyllä, ehdottomasti. Kyllä, ehdottomasti. Päätin jo silloin ekan kerran jälkeen, että kyllä lähden ihan joka kerta vaan kun pystyy. Kyllä voisin lähteä. Kyllä mie voi lähteä, jos te huolitte mut tonne kentälle. No ilman muuta tulen uudelleen ja minun vetää tietysti täällä nämä golfkaverit ja kenttä ja Toivoisit sä, että he tulisivat jatkossakin. Kaikki on sanonut jo kyllä. No Simon kohan mulla on pian. Muut voi tulla.